No niin, ja polynomien kertolasku. Kerrotaan ensin vähän laskulakeja, jotka liittyy tähän, eli vaihdantalaki, liitäntälaki ja osittelulaki. Ja vaihdantalaki oli se, että kahden luvun tai lausekkeen kertolaskussa järjestys voidaan vaihtaa. Esimerkiksi 3 × 5 on sama kuin 5 × 3. No sitten liitäntälaki, eli jos meillä on useampi tulontekijä, niin voidaan vaihtaa, että missä järjestyksessä kertolasku lasketaan, eli lasketaanko ensin A kertaa B, ja sen lopputulos kerrotaan C:llä, vai lasketaanko niin, että ensin lasketaan B kertaa C, ja sen kertolaskun lopputulos kerrotaan A:lla. Ja tämä laskun tulos ei ole tästä järjestyksestä riippuvainen, kun on pelkästään kertolaskuja, eli 3 × 4 × 5 on sama kuin 3 × 4 × 5. Molemmista tulee tässä tapauksessa 60. No sitten meillä on vielä osittelulaki, eli tuommoinen joku sulkulauseke, joka sisältää summan tai erotuksen, eli tässä B plus C, ja semmoinen kerrotaan A:lla. Ja esimerkkinä tästä, esimerkiksi 2 × 3 + 4, niin se olisi sama kuin 2 × 3 + 2 × 4. Pidetään tästä vähän kuvia havainnollistamaan vielä. Eli jos meillä on tämmöisiä objekteja, tässä on nyt B-kappaletta jotain, pallokoita. Ne voi olla vaikka omenoita tai päärynöitä tai mitä vaan. Ja sitten meillä on C-kappaletta jotain muita objekteja. Ja sitten meillä on yhteensä näitä tämmöisiä ryhmiä, tämmöisiä B plus C-ryhmiä, on joku A-määrä. No tässä tapauksessa se A on nyt 3, mutta kuvitellaan, että me ei tiedä, että minkä suuruinen se A on. Se on joku määrä. Näitä tämmöisiä B, ja tuolla oli C, kokonaisuuksia oli joku A-kappaletta. Niin nyt jos lasketaan, että montako B-tä ja montako C-tä meillä on, niin voidaan todeta, että B-tä on tuolla ja tuolla ja tuolla. No yhteensä näitä ryhmiä oli A-määrä, eli näitä B-objekteja on silloin A kertaa B-kappaletta. No vastaavasti noita kolmioita on sitten C-kappaletta, ja yhteensä näitä ryhmiä on A, eli A kertaa C määrä on noita kolmioita. Eli siinä on havainnollistus osittelulaille. Tehdään sitten esimerkki, jossa hyödyntään vaihdantalakia, eli tuolla edellä esitetty. Eli kahden monomin tulo. No siinä lukee, että 5x toiseen kertaa 3x. No tämä voitaisiin kirjoittaa niin, että 5 × x × x, siinä on 5x toiseen, ja sitten tulee vielä kertaa 3 × x. Ja nyt, koska vaihdantalajin mukaan järjestys saadaan vaihtaa, niin esimerkiksi tässä näiden 5 ja x järjestys voitaisiin vaihtaa, tai itässä voidaan vaihtaa tässä x ja 3 järjestystä. Eli voitaisiin kirjoittaa tuo 3 tuohon kohtaan ja x tuohon 3 paikalle. Sitten sen jälkeen voitaisiin tavallaan vaihtaa, tuossa olisi 3 ja x, niin voidaan vaihtaa noiden paikkaa. Ja saadaan järjestettyä tämä niin, että voidaan kirjoittaa nämä luvut keskenään peräkkäin ja sitten x keskenään peräkkäin. Eli 5 × 3 × x × x × x. No 5 × 3 on tuttu, se on 15. Ja x × x × x on x potenssiin 3. Eli siinä on meillä kahden monomin tulo. No sitten seuraava esimerkki on monomin ja useampitermisen polynomin tulo. Se useampiterminen polynomi voi olla binomi, eli 2 termiä, tai trinomi, eli 3 termiä, tai useampiakin termejä kuin 3. Mutta tässä nyt on monomi ja binomi. Ja niin kuin äsken tuossa osittelulain yhteydessä puhuttiin ja piirrettiin kuvia, niin tämä voidaan samalla tavalla ajatella. Eli palautellaan tämä kertolasku osi osittelulain mukaan. Ja kerrotaan tuolla 2x kolmannella, niin ensin tuo miinus x toiseen. Eli saadaan 2x kolmanteen kertaa miinus x toiseen. Ja sitten tulee plus ja 2x kolmanteen kertaa miinus 3. Huomaa, että tuossa on kertomerkki välissä, se ei ole 2x kolmanteen miinus 3, vaan se on 2x kolmanteen kertaa miinus 3. No sitten, tuo miinusmerkki tuossa eessä, niin se ei ole sulkujen sisällä. Siinä lukee miinus
x potenssiin 2, eli 2 kertaa x kertaa x kertaa x kertaa. Sitten miinusmerkki eessä on sama kuin meillä olisi miinus 1 siinä. Ja sitten on x kertaa x. No sitten toi jälkimmäinen sulkulausuke, niin siellä on 2 kertaa x kertaa x kertaa x. Ja sitten on taas miinus 1 tuolla tavallaan kertoimena ja kolmonen. Ja nyt voidaan katsoa, että mitä näistä kertolaskusta saadaan aikaiseksi. 2 kertaa x kertaa x kertaa x. Voidaan ensinnäkin pistää nuo 2 ja 1 peräkkäin, eli 2 kertaa miinus 1. Ja sitten on x, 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 x ja x. Ja sitten täällä sama homma. 2, miinus 1, 3. Ja x, x ja x. Näin. Ja nyt katsotaan, että mitäs meillä täällä on. Meillä on 2 kertaa miinus 1, niin siitä tulee miinus 2. Ja x on 5 kappaletta, eli x viidenteen. No sitten on 2 kertaa miinus 1 kertaa miinus 3, siitä tulee yhteensä miinus 6. Ja sitten 1, 2, 3 x, eli noin. No sitten voidaan kysyä vielä, että voisiko näitä yhdistää? Ja vastaus on, että ei voi, koska ne ei ole samanmuotoisia termejä keskenään. Eli muuttujaosat eivät ole samat, x viienteen ja x kolmanteen eivät ole samanmuotoisia termejä, joten ei voi sieventää sitä sen enempää. Sitten viimeinen esimerkki, eli kahden useampi termisen, eli useampi kuin yksitermisen polynomin tulo. Ja niin kuin ehkä yläasteelta muistuu mieleen, niin tässä lasketaan useampi kertolasku. Ja ensin lasketaan siis 2x kertaa x. Sitten seuraavana 2x kertaa 2. Sitten tulee 1 kertaa x. Ja viimeisenä tulee 1 kertaa 2. Ja mitä näistä sitten saadaan, niin näistä saadaan 2x toiseen plus 4x plus x plus 2. Ja sitten voidaan yhdistää samanmuotoiset termit, eli 2x toiseen plus 5x plus 2. Tehdään vielä havainnollistus tästä. Piirretään kuva, mä piirsin sen tuohon valmiiksi. Ja mitä tässä nyt esiintyy tässä kuvassa, niin tässä on suorakaide, jossa yhden sivun pituus on tuo osa tuossa on 2x ja sitten on ykkösen mittainen osa. Ja sitten on x mittainen osa ja kakkosen mittainen osa, eli se on tuo lauseke 2x plus 1 kertaa x plus 2. Ja kun lasketaan tämmöinen tulo, niin tämä voidaan ajatella suorakaiteen pinta-alan, kanta kertaa korkeus, tai korkeus kertaa kanta, niin kuin se tässä nyt on siinä järjestyksessä kirjoitettu. Ja nyt jos mietitään näitä osia, no tässä on 2xn korkunen ja xn levyinen pala. Väritellään sitä sinisellä värillä näin. Nyt voidaan kysyä, että mikä on tuo osan pinta-ala? No se on kanta kertaa korkeus, eli x kertaa 2x, eli 2x toiseen. No sitten tuo oikealla reunalla oleva osa, mikä on sen pinta-ala? Sen kanta on 2, sen korkeus on 2x, joten sen pinta-ala on 2 kertaa 2x, eli 4x. No sitten meillä on muutama osa vielä jäljellä. Tuolla on yksi osa. Sen kanta on x, se nähdään tuolla. Ja korkeus on 1, eli sen pinta-ala on silloin 1 kertaa x, eli 1. 1 kertaa x, eli x. Kertolais nuokin mustalla, niin erottuu vähän paremmin. No sitten vielä tuo viimeinen osa, ja siinä meillä on kantana 2, korkeutena 1, joten pinta-ala on silloin 2. Ja nyt jos katsotaan täällä tätä lauseketta, niin tuolla on meillä sininen osa, sitten on oranssi osa, vastaa tuota noin, sitten on tuo pinkki osa tuolla, ja sitten tuo ruskea osa vielä viimeisenä noin. Ja näistä saatiin siis vastaavasti nämä osat. Eli juuri niin kuin kuvassa, ja sitten kun yhdistetään, niin saadaan, että 2x toiseen plus 5x plus 2.